et kuulu. No. Mites tää nyt siis menee? Römmer on soova. Ehkä jos niinku... Mitä? Et kun soova on nukkua, Pakkasta niin sitten jos nostetaan sanotaan kortti. unelmat nukkumisesta, niin siihen pitää laittaa sit Millä tällä aikuisuudella jos sanoo vaikka, että sä nostettu unelmoit kortti on lomasta S. tai viikonlopusta tai jostain. Pakkasta. Tiedätkö mikä on pakka? Nukkuminen on mulle. No sit mä laitan kyllä Drömmer on at soova. Ja? Joo, se on 13 ja kaikki on 52. Eikö se tule soova? 2 oloa. Joo. Pakkasta nostokortti, millä tällä aikuisuudella nostokortti on assa. S. Kuinka monta S on? Tämä. Hyvä. Nyt on ruotsia. Assa. Se on 4. Ja englantia seuraavaksi. Joo, se on 4. 4. Jaettuna 52. Hyvä. Eikö nyt hyvä asia? Joo. Täällä. 4 jaettuna 52. Avainhan katson. Toisistaan. Pakkasta. Tuolla on taas tämmönen merkki. Joo. Kumpi tehdään eka? Ota hetki. Nolla piste. Joo. Mikä se on? 0,0. Ei ole assa. 0 piste. 0. 0. 0. Okei, se on tosta. Se on näin. 7. Joo, tää on tehty. Okei. Ei ole assa. Tämä vai. Mikä ei ole assa? Suomennan lauseparit. Jos ei ole assetista, se on joku muu. Mitä? Muu on Eli 50. nää pitää suomentaa. Miinus 4. Otella Minus hard 4. work. Niin. Et Mikä on? tykkää. Mitä hard work? Mikä on work? Mä tiedän työ. Joo. Työ. 48 Joo, jaettuna. kovasta työstä.